Mulla loppuu muuten sitten kudit. Hei Nutte, tauko, ei oo kuteja, tauko. Ei oo kuteja. Aika lisää. Hei, mulle kuteja, ei saa tappaa. Ei oo kuteja, aika lisää. Hei, mulle kuteja, ei saa tappaa. Ajannutaan, hei auta muu. Good luck, boys. Where you going, kids? Hey, I just want to talk to you. Why don't you come over to my place for a glass of wine and a couple of fruit pies, and then we can go in the back room and play Crazy Snakes. Ei sinnekään näköjään. Ei vittu, kaikki reijät oli käyty jo. Mä tapoin 2 sieltä. No, tossa on hei parempi panssa. Vanha mies on jossain tässä lähistöllä. Mitäs Noobelle kuuluu? Homo. Hei, missä ne menee? Ne menee sun mutsiin. What the dog doing? Vittu.